Makaan pohjalla, kasvot kohti taivasta. Silmät ja korvat ja suu, täynnä pisteitä, pilkkuja, ajatusviivoja, hyvä kun henki vielä pihisee. Mutta minä en lattein säkein luovuta. Yskin puolipisteet keuhkoista, tartun kynän muotoiseen lapioon ja minä kirjoitan itseni ylös montusta. Seinämät valuvat kirjaimia kohti nilkkoja. Hätäpäissäni hakkaa routaan sisennyksiä, palstoja, uusia sarkaimia, joista paremmin saisi otteen. Ja synonyymeillä moukaroin lapsusta, syljen kökkölauseisiin sulkeita, nojaan kuokan muotoiseen lausuntoon, kun minä kirjoitan itseni ylös montusta. Kieliopin vastainen rangaistus ilman pääteviivoja, joista lujemmin saisi otteen. Konjunktioita, viittaussuhteita, kehälauseita, kuopan kavalat reunat jo verestää. Vaan lausen vastikkeet johtavat harhaan. Editoin uusiksi virkkeen myös parhaan. Huudan ateljeekriitikkoa turhaan. Suistun takaisin pohjalle, mutta uskon. Vielä minä kirjoitan itseni ylös montusta. Uutiskiintiöitä kauhakuormaajalla niskaan. Hautaudun syvään, rintaani puristaa. Merkkirajat, avainsanat, hakukoneoptimoinnit. Verkkootsikoinnin savinen maaperä. Silti nousen verbaalikapinaan. Luotan kirjoituskoneineen 1000 apinaan. Paskageneraattorit jargonia suoltamaan. Ja niiden tuella minä vielä kirjoitan itseni ylös montusta. Ja sitten luovuttaneena kasvot kohti taivasta. Makaan montun pohjalla reporankana. Aihiot, ideapaperit, apurahahakemukset, mykät mielekartat vain seurana. Niin vielä silloinkin tarjoile vaikka kirosanoja, kusen lumihankeen värssyjä vapaita, tähti taivaalle raapustan työsuunnitelmia ja niin vaan onnellisena kirjoitan hymyille vaikka montun pohjalla.